Moi, mä oon Alma ja tää on Legit lukiossa. Ja tänään me ajateltiin puhua vähän noista ylioppilaskokeista. Eli niin kuin kaikki tietää, niin tää lukiokokemus huipentuu meillä kaikilla ylioppilaskokeisiin. Ja ne on tässä vuosien mittaan muuttunut aika paljon, niin sen takia mun mielestä on tärkeää niin kuin pitää tällaista vähän infoa ylioppilaskokeista. Elikkä niin kuin ennen oli vaikka silleen, että kaikki reaalit oli samassa kokeessa, että oli vaan reaaliarvosana, mutta nykyään ne on silleen, että sun pitää jokaiseen ilmoittautua erikseen, että sä voit valita vaikka, että sä kirjoitat historian tai filosofian tai niin kuin tällaisia omien vahvuuksien mukaan kannattaa katsoa. Ja on tärkeää myös tietää, että näitä voi hajauttaa näitä kirjoituskertoja, että niin kuin esimerkiksi minä aloitan nyt kirjoittamaan kakkosen keväällä, niin näitä kannattaa hajauttaa, koska saa kirjoittaa 3 peräkkäistä kertaa, eli se voi olla vaikka kakkosen kevät, kakkosen syksy, ei kakkosen syksy, kun kolmosen syksy ja kolmosen kevät. Eli tällä kannattaa hyödyntää ehdottomasti, niin sitten ylppärit tulee olemaan vähemmän stressaavia. Ja myös sen takia, että nämä koepäivät menee joissain aineissa päällekkäin. Eli esimerkiksi samana päivänä saattaisi nyt olla, onko historia ja yhteiskuntaoppi, mä en ole tästä ihan varma, mutta näitä ei taida olla, mutta näitä on, mitkä menee päällekkäin, että sit pitää kirjoittaa eri kerroilla. Ja sitten on tärkeää myös muistaa, että pitää olla kaikki pakolliset kurssit käytynä siihen koepäivään mennessä, ja mielellään myös valinnaiset kurssit sen takia, että ne kaikki koekysymykset perustuu niin kuin pakollisiin ja valinnaisiin kursseihin. Eli kyllä sä voit mennä kirjoittamaan vaikka kemian tonne sillä, että sä oot käynyt vaan pakollisen ykkös-kakkoskurssit, mutta ei se kyllä tule varmaan kovin hyvin menemään, koska siinä on aika paljon noita valinnaisia kursseja. Tietenkin on sitten myös tällaisia koulukohtaisia kursseja, jotka ei ole sit, niin ne on valinnaisia, mutta niistä ei kysytä kysymyksiä sit ylioppilaskokeissa, että ei tarvitse hätääntyä, jos niitä ei ehdi kaikkia käymään. Ja sitten on hyvä myös muistaa, että kaikkien pitää kirjoittaa äidinkieli tai S2, ja sitten sä saat valita, että sun pitää kirjoittaa 1 pitkä aine, eli onko se niin kuin matikka, pitkä matikka tai sitten pitkä englanti, mitä me kaikki täällä niin kuin luetaan mun mielestä silleen ihan alkuperäisestikin, että se on kaikilla yleensä se pitkä englanti, että siitä ei tarvitse silleen stressata. Ja sitten sit sun pitää kirjoittaa myös matikka, lyhyt tai pitkä, tai sitten sun pitää kirjoittaa toi ruotsi, eli se on kanssa myös hyvä pitää mielessä. Ja kannattaa mun mielestä niin kuin kirjoittaa sellaisia aineita, mitkä on itsestä just tosi mielenkiintoisia, että keskittyy siihen, koska jos on vaikka sellainen, että fysiikka tuntuu hyvältä, niin sit sitä kannattaa lukea sen takia, että siitä tulee sit varmaan paremmat pisteet kuin siitä, että sä kirjoitat jotain espanjaa ja sä et osaa sitä yhtään. Mutta joo, ja meidän koulu tarjoaa myös apikursseja, että nekin pitää niin kuin varmaan pyrkiä käymään, koska siellä kerrataan aika hyvin. Ja sitten siellä on muitakin kirjoittajia siellä apikursseilla, että voi tutustua ihmisiin ja voi vaikka yhdessä mennä lukemaan ainakin kahvilaan tai jotain tällaista. Mutta joo, en mä tiedä, ei mulla muuta tässä varmaan ole. Että, joo. Me haastateltiin myös vähän opettajia, kysyttiin niiden mielipiteitä tähän näihin ylioppilaskokeisiin ja kirjoituksia, vähän vinkkejä, ja sitten me juteltiin muiden opiskelijoiden kanssa. Siinä oli Rasmus, joka on tosiaan abi, ja sitten me muut oltiin kakkosia, että tulee vähän eri perspektiivistä, että minkälaista siellä salissa on olla. Moi, mun nimi on Essi Pöyhtäri ja mä oon äidinkielen opettajana täällä Espoon yhteislyseolla ja S2-opena myös. Ja en yleensä pukeudu tällä tavalla. Mä oon pukeutunut, meillä on pukeutumisviikko. Opettajat pukeutuu opiskelijoiksi, eiks niin? Onnistuitko omasta mielestä pukeutua? En tiedä. Joo, kyllä tää on aika hyvä, kyllä mä sanoisin. No onko sulla jotain vinkkejä abiturienteille, että minkälaisia vastauksia kannattaa vaikka esseekysymyksiin kirjoittaa? Joo, tarkoitatko ihan kaikkia äidinkielestä, historiaan ja yhteiskuntaan? Joo, kyllä. Joo, no siis kaikessahan on tosi tärkeää just se rakenne ja kieli, siis kyllä äidinkielessä, mutta myös jossain historiassakin sillä on merkitystä, että minkälaisia lauseita rakentaa ja näin. Onko mä otan tämän? Joo, ota se vaan. Joo, ja missä me oltiin, niin lauserakenteissa ja tällaisissa. Ja muutenkin niin kuin se, että missä järjestyksessä jäsentelee asiat, että asiat mitä miettii, niin on loogisesti kappaleet jaettu tai jaettu kappaleisiin itse asiassa. Ja niin, sitten myös tuo
tekstin tulkinta on aika tärkeää oikeastaan kaikissa reaaliaineiden kokeissa. Et se äikän lukutaidon koe on muuten aika lähellä kanssa. Eikö olekin aika lähellä kaikkia muitakin? Joo. Milloin sä oot itse kirjoittanut? 2013. Onko asiat kauheasti muuttunut siitä tai niin kuin nykypäivää? No on ne aika paljon. Siis silloin 2013 oli kyllä jo sille saman tyylin, että oli lukutaidon koe ja kirjoitustaidon koe, mutta se oli kaikki paperilla. Ja se piti kirjoittaa lyijykynällä ja sitten se piti vielä sen jälkeen kirjoittaa puhtaaksi kuulakärkikynällä uudestaan. Mutta se oli hyvä, koska siinä tuli tarkistettua vielä kerran oma teksti. Nyt ei voi vaan olla se, että apua, nyt mä lähetän ja en enää lue kertaakaan. Alkoiko käsi kromppaan siinä sitten? No kyllä. No mitä sä itse, jos sä siis haluat sanoa, mitä sä kirjoitit äidinkielestä? Itse asiassa mä en kirjoittanut L:ää, mä kirjoitin vain E. Vain E, niinkin huonosti. No ei vaan. Joo. Mulla itsellä opiskelu, semmonen kunnon opiskeluvimma tuli vasta yliopistossa. Joo. Mikä sua sit niinku innosti opiskelemaan äidinkieltä? Tai niin, sä oot varmaan opiskellut äidinkieltä yliopistossa. Joo, suomen kieltä pääaineena, kirjallisuutta sivuaineena. Ja siis yksinkertaisesti se, että mä hoksasin jossain vaiheessa elämää, että mä mietin aika paljon kieltä joka päivä. Mulle tulee koko ajan semmosia mieleen, että mistähän tää sana tulee. Ja sit mä tajusin, että hei, mähän voi saada tästä opintopisteitä ja ammatinkin. Mitkä on jotkut sun viimeiset terveiset niin just sellaisille, jotka on menossa nyt kirjoittamaan keväällä äidinkieltä? Mitkähän ne nyt ois? No, ihan sama keneltä äikäopelta kysytään, niin muistakaa ottaa tavaksi lukea tekstejä, siis uutisia, ei muuten Twitteristä tai X:stä, vaan niinku sieltä oikeista uutispalveluista. Ottakaa joku hyvä kirja luettavaksi. Se on se, mikä oikeasti loppujen lopuksi vahvistaa sitä lukutaitoa ja kirjoitustaitoa, ja se auttaa ihan kaikissa näissä reaaliaineissa ja äikässä myös. Joo, mutta kiitos hei tosi paljon, kun suostuit tähän. Joo, kiitos teille. Moi, me ollaan tänään tultu tänne puhumaan näistä ylioppilaskokeista, niin voisitteko te nopeasti esitellä ittenne? Jes, mä oon tosiaan Rasmus EYL:ssä 3 vuotta abina. Joo, mä oon Venla. Mä oon 2 vuotta opiskelemassa täällä EYL:ssä. Moikka, mä oon Sofia ja mäkin oon 2 vuotta täällä opiskelemassa. Ja mä oon ymmärtänyt, että sähän kirjoitit tänä syksynä, että mitäs sulla on kirjoitukset mennyt? No on tähän mennessä, ne on mennyt ihan hyvin. Ne on mennyt ihan okosti. Siis tänään nyt tässä on virallinen päivä. Arvosanat tuli julki. Molemmista aineista, historiasta ja englannista, molemmista E. Historiasta mä odotin Etä, englannista mä odotin L:ää alustavien kannalta ja pisterajojen kannalta. Ja sen takia on, sanotaanko, hieman, miten mä sanon kauniisti, hatuttavaa, että se jäi siis tosiaan 1 pisteestä vaille L:stä. Ja sanotaan näin, että valituksen tekeminen on tällä hetkellä vahvasti pyörii päässä ja tuun luultavasti sen tekevään. Mutta siis totta kai nyt ei ole iso ongelma silleen, sehän on tosi hyvä, että periaatteessa sillä pärjää, mutta olisi ollut se 1 piste kiva saada enemmän. Minkälainen prosessi se valituksen tekeminen on, että onko se hankalaa, kun monet ei saata tietää? Rehellisesti voin tässä kohtaa sanoa, että mä en tiedä myöskään, koska mä en ole ikin semmoista ennen tätä tehnyt. Mutta mä oon kuullut, että siihen pitää vähän niinku, mä en itse tiedä kuinka tarkasti, mä yritin just vähän kavereilta kysyä, että kuinka, niinku, että onko se silleen, että mä vaan yleensä sanon, että mun kokeessa on jotain vikaa, katsokaa uudestaan, vai onko se silleen, että mun pitää tehtäväkohtaisesti sanoa, että tässä tehtävässä meni joku väärin, voitteko se katsoa uudestaan. Mutta se tietysti vaatii sen, että mun pitää katsoa se koe vielä luultavasti läpi, ja vaikka me nyt saatiinkin pisteet, niin kokeet tulee vasta huomenna, joten huomenna sit mä löydän sieltä kyllä jotain. Mä löydän sieltä jotain, mistä mä voin sanoa. Joo. No mutta onko sulla horisontissa nyt mitkä kirjoitukset vielä keväällä? Joo, vielä keväällä on luvassa tietysti äidinkieli, sitten pitkä matikka ja toi fysiikka, ja sitten nyt luultavasti myös se keskipitkä eli lyhyt ruotsi. Mä myös mietin vähän silleen, että jos englanti menisi täysin penkin alle, niin sitten mä heittäisin ruotsin vekka, kirjoitan englannin uudestaan kesällä tai keväällä. Mutta kyllä mä nyt luultavasti sen enkin siitä otan. Ja valittamalla vielä älä tietysti. Mutta ruotsin mä nyt kuitenkin otan sen tilalle luultavasti. Ja eikä siinä, niihin pitää varmaan tässä ruveta pikkuhiljaa valmistautumaan.
joo. Joo, en mä sinuna niinku kauheasti stressaisi, koska niinku kumminkin kyllä on sellaisia numeroita tai siis arvosanoja, millä pääsisi jo niinku todistusvalinnalla aika moneenkin paikkaan varmaan. Onko se jotain sellaista, mitä sä oot niinku miettinyt, että sä haluaisit? No joo, mä oon siis ollut aika... Mä oon niinku just se oppilas, kun aina sanotaan, että lukioon tullaan, jos ei tiedä mitä haluaa tehdä isona, niin mä oon just se tyyppi, koska mä olin just vähän silleen... No siis, mulla on edelleen se aina, jos joku kysyy multa, että mihin sit lukion jälkeen, niin mä sanon, että mä haluan rahaa ja olla iloinen. Mutta mä oon nyt luultavasti tällä hetkellä mä oon kallistumassa vähän sinne kauppatieteiden suuntaan, ja siltä kannalta tietysti se Aalto olisi aika kiva, kun se oltaisi kivasti tuossa Otaniemestä, ei tarvitsisi oikein lähteä minnekään. Mutta se ongelma on vaan siitä, että mä just eilen otin osaa siis opotehtävänä tämmöiseen infoon kauppatieteistä. Ja sitten siinä just sanottiin, että siinä oli niin kerrottiin niistä kaikista rajoista ja arvosanoista ja millä pääsee mihinkin ja todistusvalinnasta ja niin edespäin. Ja sitten siinä oli just semmoinen niin hyvä ylioppilastodistus, missä oli niin eetä oli ja oli se vissiin yksi M, mutta lähinnä niin eetä ehkä L:kin ja kaikkea semmoista. Ja sitten sanottiin, että tässä on hyvä todistus, millä pääsee kaikkialle muualle paitsi Aaltoon. Niin mä olin se, okei. Niin, kiva, hyvä. Mutta joo, siis luultavasti kauppatieteiden puolelle jotain sinne säätämään. Mä oon kuullut, että siellä saattaisi olla kivaa, mutta edelleen aika auki. Siellä saa rahaa myös. Joo, mutta mullakin on tosiaan tässä niinku kirjoitukset edessä aika lailla. Tai no, joo, mä en ole kirjoittanut kertaakaan, niin totta kai ne on edessä. Mutta siis mulla on niinku keväällä mä aion kirjoittaa uskonnon ja mä oon valinnut siihen kaikki nämä abikurssit ja tällaiset niinku tarvittavat ja se on aika jännittävää. Mutta mites teillä muilla, onko kun tekin ootte kakkosella munkaan, niin onko teillä mitään aikeita kirjoittaa nyt keväällä? No siis mä oon ajatellut siirtää mun niinku kirjoitukset vasta silloin, niinku, mitä yleensä aloitetaan kirjoittamaan, eli niinku sitten syksyllä 3. vuonna. Ja silloin ajattelin kokeilla englantia ja psykologiaa, kun mä saan silloin ne kurssit niinku suoritettua. Ja sitten loput silloin seuraavana keväänä. Ja sitten olen vielä kans pohtinut, että jos venytän niinku 3,5 vuoteen, niin silloinkin voi sitten niinku jatkaa vielä jotain kirjoittaa. Joo, no mulla taas ei ole nyt keväällä tulossa mitään, että mä käyn 3,5 vuoteen koulun. Ja niin, että eka mulla on, mä kirjoitan englannin ensi syksynä, sitten sen jälkeen 3 ainetta keväällä ja sitten vielä silloin 4. syksyllä kirjoitan 2 ainetta. Joo, siis sitä mä ajattelin itse asiassa sultakin Venla kysyä, että ootko sä tehnyt sitä kirjoitussuunnitelmaa, että milloin sä ajattelisit kirjoittaa mitkäkin aineet? No siis mä just tein sitä kirjoitussuunnitelmaa tuossa Oponkaa. Ja siis on silleen suurin piirtein selvä sävel, että miten niinku haluaisi sitä suorittaa, mutta ei se tietysti ole niinku silleen niin sitovaa, että niinku kyllä sitä pystyy vielä muuttaakin, mutta on mulla just silleen suurin piirtein se suunnitelma valmiina. Joo, tosiaan, kun sä sanoit, että sitä voi muuttaa sitä suunnitelmaa, niin mä tosiaan muutin just tässä eilen mun kirjoitettavan aineen. Mun piti kirjoittaa kemia, mutta sitten mä vaihoin sen yhteiskuntaoppiin, koska nyt näiden uusien pisterajojen niin kautta mun ei ole silleen hyödyllistä kirjoittaa kemiaa, kun se on mulle vaikeampi ja siitä ei saa enää enemmän pisteitä. Joo, sinänsä kyllähän mäkin vähän provosoin sua siihen. Mä olin sillä, että kannattaa kirjoittaa niin kuin yhteiskuntaoppi, jos se on sellainen, mikä sua kiinnostaa enemmän. Ja mä oon ainakin ymmärtänyt, että sä haluaisit niin kuin mä, niin varmaan johonkin oikeustieteelliseen niin kuin mennä, niin eikö se ole niin kuin sellainen, mikä voisi hyödyttää sinne menossa? Joo, se on totta kai enemmän hyödyllinen, jos haluaa niin kuin oikeustieteelliseen, koska se liittyy paljon yhteiskuntaopin aiheet. Ja kemian siitä sai ainakin ennen enemmän pisteitä, niin sen takia se on, tai siis oli mulla niin kuin kirjoitettava aine. Mutta olimme siitä myös kiinnostuneet, en mä silleen niin kuin, näin. Joo. No mutta tuossa tulikin hyvin mieleen, että no mielipiteet se 2026 vuonna, onko se 2025 vai milloin se? Mutta kun mä mietin niin, kai se, no mutta joo, mutta koska jos se olisi 2000, no anyway, mutta se uusi niinku pisteytystaulukko, niin mitkä on teidän mielipiteet siitä, että kaikki reaaliaineet tulee suurin piirtein olleen samalla viivalla? Joo, mun mielestä on tosi hyvä juttu ja mua suorastaan ärsyttää, että mä en itse pääse tähän uudistukseen niin kuin messiin, koska mun mielestä on siis, totta kai mä ymmärrän just sen, että matikas, mä tavallaan näen sen matikan ison arvon silleen, koska se on niin laaja aine. Ja siis matikka ja fysiikka ja kaikki nämä siis luma-aineet yleensä silleen, että niillä on laaja arvo, koska se on niin kuin laaja aine.
lasketaan paljon, aivojen pitää tehdä paljon töitä ja niin edespäin, niin sit sillä niin kuin oikeasti saa näyttää, että osaa ja on niin kuin kykenevä tekemään kaikkea tämmöisiä isoja juttuja niin sanotusti. Mutta sitten taas just se, että kun on ollut just jotain juttua, että on joitain tämmöisiä aloja, missä sä et tuu niinku ikinä näkemään numeroita uudestaan, ja sit saat pitkästä matikasta eniten pisteitä, niin mä oon itsekin vähän katsonut sitä silleen, että onhan toi nyt ihan dorka juttu, että minkä takia se nyt on näin. Ja sit just kun tällä hetkellä mun mielestä varsinkin, mä en nyt tosi hirveästi perehtynyt näihin, mä oon aika mennyt silleen, että mä tiedän ne, mitä mun täytyy itse tehdä, just ja just. Mutta mä oon niinku ymmärtänyt, että se on vähän silleen tällä hetkellä, että lukiossa niinku osa aineista on silleen, että niistä ei ole niinku oikein hyötyä mihinkään. Niin mitä jos sä vaan tykkäät terveystiedosta? Tällä hetkellä on vähän paha homma, et sä tee sillä mitään kuitenkaan oikein missään kohtaa. Ainakin näin mä oon ymmärtänyt, mä en ole täysin varma. Mut joo, mun mielestä se on hyvä juttu. Ja mä en oo itse lähtenyt vaihtamaan mun mitään kirjoitettavia aineita sen mukaan, koska mä nyt tietysti ensisijaisesti tuun hakemaan vielä jatko-opintoihin sillä vanhalla systeemillä, missä just luma-aineet dominoi kaiken muun. Mutta mä oon iloinen tuleville hakijoille sen puolesta, että tää tehtiin tää uudistus. Joo, siis kyllä mäkin näen ton vähän tolleen, koska niinku, jos mä olisin itse tiennyt, että olisi tulossa tällainen uudistus silloin, kun mä aloitin mun lukion, niin se olisi vielä vaikuttanut muuhun, koska mä oon niinku ajatellut, että se on vissiin vielä, että meillä 2006 syntyneillä, että toi ei niinku meihin koske kai. Tai riippuu milloin sä haet, jos sä vedät välivuoden, niin varmaan joo. Mutta niin toi olisi varmaan muuttanut, koska kyllä mäkin niinku pitkää fysiikkaa esimerkiksi opiskelen ihan vaan sen takia, että siitä pitäisi saada hyvät pisteet. Ja siis kyllä mua kiinnostaa se, mutta onhan se tosi paljon vaikeampaa kuin sellaiset aineet, mitä mua oikeasti kiinnostaa, niin kuin joku historia ja kaikkea tollaista. Että kyllä sen pitäisi enemmän mennä sille. Ja muutenkin mä niin kuin haen sellaisille aloille, jotka painottaa enemmän historiaa ja niin kuin yhteiskuntaopin tietämystä. Että et sä niin kuin enää lakimiehenä oikeasti ihan hirveästi fysiikkaa tuu hyödyntämään sun elämässäsi. Niin mun mielestä toi on ihan positiivinen muutos. Mutta lähinnä mä en ehkä näe sitä, että minkä takia joku niin kuin terveystieto ja fysiikka, niin miten ne voi olla niin kuin silleen pisteytettynä samanarvoisiksi vähän jossain, että siinä on myös se puoli, että koska kyllä mä oon niinku niitä molempia kokeillut, niin kyllä se niinku fysiikka on niissä selvästi se hankalampi. Ja musta tuntuu, että se ei ole enää niinku mielipidekysymys, kun siinä on paljon enemmän kurssejakin. Joo, no siis munkin mielestä niinku tässä on niinku monia puolia, että on niin hyviä puolia ja huonoja puolia. Ja sinänsä just, tää on niinku mulle ehkä hyvä tilanne, koska mä itse tykkään niinku reaaliaineista tai niinku semmoisista yhteiskunnallisista aiheista ja niinku just uskonnosta ja filosofiasta ja psykologiasta. Mutta toisaalta just se on vähän silleen niinku ehkä epäoikeudenmukaista niille, jotka niinku tuolla raataa jotain fysiikkaa, niinku vaikeita laskuja ja tollasia, niin sitten se on vähän silleen niinku vaikeaa verrata jotain uskontoa ja fysiikkaa, mutta silleen toisaalta hyvä, että niinku on samanarvoisia kuitenkin silleen. Joo, mä oon kanssa samaa mieltä, että se on hyvä toi uudistus. Niin. Et eihän nyt ne ole, siis onhan niissä selkeitä tommosia niinku haastavuuseroja. Mutta sitten just kun joissain korkeakouluissa on ollut silleen, että niinku vaaditaan just vaikka joku fysiikka tai pitkä matikka ja sitten niillä ei oikeasti tee sillä alalla yhtään mitään niistä. Se on vähän silleen kyseenalaista, mutta niin ei mulla oikein lisättävää tuohon, että mä oon aika samoilla linjoilla. Joo, siis mun mielestä siinä on vaan ehkä se, että niinku vois kans ottaa vähän huomioon sitä, että kuinka paljon kursseja jossain tietyssä aineessa. Että mun mielestä nuo ylioppilaspisteytykset pitäisi myös mennä vähän sen mukaan, koska en mä nyt tiedä, mutta luulisin, että se on varmaan niinku paljon helpompaa lukea johonkin, jos on vain 4 kurssia, kun taas johonkin, missä olisi joku 7 tai jotain tollasta. Että onhan se vähän eri juttu. Sinänsä sitten niiden 4 kurssia aiheet pitäisi tietää tosi hyvin, mutta joo, en mä tiedä. Mä en muuten tiedä, kysynkö mä sulta Venla, että mitä sä oot ajatellut sitten lukion jälkeen, että minne sä ajattelit mennä opiskelemaan? No siis mä en ole vielä niinku sitoutunut mihinkään päätökseen, mutta olen paljon pohtinut kaikkia erilaisia vaihtoehtoja. Ja sinänsä mua kiinnostaa niinku moni asia ja niinku siksikin niinku on vaikea ehkä löytää semmoista yhtä tiettyä, mihin suuntautuisi. Mutta mä oon myös miettinyt niinku, nyt paljon niinku erilaisia korkeakouluja ja niinku ammattikorkeakouluja ja niinku, esim. Diakkia mä oon miettinyt, että jonnekin niinku sosiaali- ja terveyspuolelle ehkä lähtisi. Tai sitten joskus kans pohdin jotain yliopiston alaa, mutta sitten sieltä mua kiinnostaa enemmän semmoiset humanistiset alat ja niistä ei ehkä suoraan valmistu mihinkään niin kuin tiettyyn ammattiin, niin se ehkä mua mietityttää siinä, että
haluan kuitenkin työllistyä varmasti ja silleen hyvin. Kiitos, kun sä suostuit tähän meidän haastatteluun. Onko sulla jotain kommenttia viime aikojen YO-kokeista? No hyvin mielenkiintoisia. Haastavampia tuntuu olevan joka vuosi aineistot erilaisia ja ilmeisesti vaaditaan oheisopiskelua paljon enemmän kuin aiemmin. Semmoisia ainakin kysymykset tuntuu olevan. Olisitko itse päässyt läpi hissan YO-kokeesta? Ai tästä uusimmasta. Kyllä mä olisin päässyt läpi, mutta oli siellä muutamia tehtäviä, jotka kyllä olisi ollut aika vaikeita. En nyt tiedä, olisiko mitään laudaattoria tullut ehkä, mutta ehkä ei. Joo, mitä ne vaikeat tehtävät oli? Oliko se just se Kiina-tehtävä vai mikä? Siis Taiwan tehtävä oli aika vaikea, tai siis varsinkin jos ei ole lukenut uutisia, niin se olisi aika vaikea. Mutta ehkä se ostoslistatehtävä oli semmoinen, joka oli kyllä kaikista semmoinen vaikein. Et siihen vastaaminen, tosi ehkä semmoinen kaikista vaikein, mihin itse vastaisin. Mitä vastata ehkä. Joo, me juteltiin tuossa vähän muiden opiskelijoiden kanssa, niin ne oli just sanonut, että on tullut kokeissa, ihan peruslukion kokeissa enemmän sellaisia vanhoja YO-tehtäviä, niin tehdäänkö sitä ihan tarkoituksella? Oletko sä käyttänyt sun kokeissa vanhoja YO-tehtäviä? No on, ja en. Tavallaan se on vähän pakko, koska ne on muuttunut vähän jo haastavammiksi ja soveltavimmiksi, niin kyllä mä oon sinne lisännyt niitä. Ja aineistojen määrää on lisätty, että oppii tulkitsemaan ja lukemaan ja analysoimaan, niin on se ihan tarkoituksenmukaista kyllä joo. Minä vuonna sä itse kirjoitit ylioppilaaksi ja minkälaista oli? 2005, siitä on jo ikuisuus. Se oli hyvin erilaista. Mun mielestä oli kaikki about semmosia tietotehtäviä. Että, jos mä muistan oikein, niin kysyttiin just jotain, että mitä Rooman valtakunta, tai miten se hajosi. Ja jotain tämmöisiä hyvin helppoja ja simppeleitä. Ne on vaikeutunut mun mielestä joka vuosi. Ne on paljon soveltavampia kuin silloin. Joo. No, mutta minkälainen olisi sellainen hyvä hissan YO-essee-vastaus, mistä se koostuu? Mistä se koostuu? No toi on hyvin monimutkainen asia. Siis rakennekieli on hyvin huoliteltu, älkää lähtekö liian ajoissa ja kokeista. Mä aina sanon, että se tarkistaminen jää puuttumaan. Mutta se on hyvin rakenneltu, hyvä johdanto, missä osoittaa heti, että ymmärtää mitä on kysytty ja osaa pureksista asiaa eri näkökulmista, kriittisesti. Jos on aineisto, niin osaa käsitellä sitä aineistoa oikein, osaa analysoida, poimia sieltä oikeat kohdat ja sitten käyttää sitä aineistoa hyvin siinä esseessä. Ja osaa, vaikka lopetuskappalekin on aina hyvä, että lopettaa ja tiivistää sen, mitä on käsitelty. Joo. No mitä on sellaisia yleisiä virheitä, mitä sä näet, niin kun sä oot noita alustavia korjannut? No, ehkä yleisin se on, että se tieto-osuus on vähän kapea, että sitten on yritetty soveltaa jollain muulla. Et tietenkin siihen se kaikki pohjaa, että tietää mistä puhutaan. Mutta siis, jos nyt ihan muista aiheet, niin siis se kieli. Et monilla tuntuu olevan aikamoinen paniikki päästä sieltä salista veke. Ja se sitten näkyy ehkä siinä vastauksissa valitettavasti, että siellä on heti kun kello oli 12, niin vastaa pois ja sitten ei ole tarkistettu. Ja sitten siellä on ihan hassuja virheitä. Et joskus on nähnyt sellaisia virheitä, että samassa aineessa tai samassa vastauksessa on kiistetty ja myönnetty sama asia, eli niin kuin ihan ristiriidassa keskenään. Se on ihan huolimattomuusvirhe. Että niin kuin mä sanoin, että pitää aina antaa aivoille työskentelyaikaa. Ottakaa rauhassa ja pohtikaa asioita ja tarkistakaa ja suunnitelkaa vastauksia. Ne on aika yleisiä virheitä. On liian hätä. Se on 6 tuntia aikaa. Vaan satukaa istua 6 tuntia. No tässä tuli aika hyvin. Mä olisin vielä kysynyt, että mitä vinkkejä sulla on nyt keväällä kirjoittaville, mutta tuossa nyt tuli jonkin verran, mutta jos sulla on vielä jotain muuta, niin kerro. Joo, siis lukekaa, se on se tärkeä, harjoitelkaa sitä kirjoittamista, harjoitelkaa sitä istumista, se on oikeasti yllättävän, että käyttää aikaa siihen. Se on 1 päivä, milloin se 1 kirjoitukset on, niin kyllä se 1 päivän jaksaa niin siihen kannattaa varautua ja treenaa ja käydä vaikka mentaalisesti tai mielellä ajatuksia valmiina sen läpi, että minkälainen se päivä tulee olla ja mitä tulee tekemään, valmistautua henkisesti siihen istumaan siellä. Että se tilanne ei tule yllätyksenä. Et lukee niitä vanhoja ylppärikokeita, mitä siellä on kysytty, minkälaisia on. Et varautuu niin kuin kaikin puolin. Tietopohja hyvin hallussa. Ja nyt tässä on vielä aikaa hyvin. Lukekaa uutisia. Siellä kysytään,
kun Taiwanissa syttyi kriisi, niin nyt sytyttiin Taiwanin kriisistä. Nyt on toi Palestiina ja Israelin valittava sota, Hamasin ja Israelin, niin kohta varmaan kysytään siitä, tai Ukrainan sodasta. Et siellä on aina, sensorit sanoo, että on kokeiltu tehty 100 vuosia, mutta siis vuosia etukäteen, mutta ne huijaa, siellä on aina se ajankohtainen kysymys. Oli pandemia, niin ne kysyi pandemiasta, ja kun oli laiva poikittain Suezin kanavat, niin kysyttiin kauppareiteistä. Siellä on ajankohtaisia aiheita, lukekaa ajankohtaisia aiheita, uutisia, se on tärkeä linkki. Eikö siellä ole yleensä just se kysymys vielä jostain naisten asemasta tai tollasesta melkein joka kerta? Hyvä pointti, naisten asemasta, orjataloudesta. Antiikissa kysytään, mun mielestä tuntuu, että usein kysytään naisten asemasta antiikissa. Aina tuppaa ole usein joku naisten aseman kysymys ja sitten usein tuppaa ole joku tavallisen kansan, että sitä pitää ymmärtää, mitä on tavallisen kansan elämä ja muut tämmöisiä. Semmoisia vähän maanläheisempiä asioita. Se on totta. Hyvä huomio. Sähän tiedät paremmin kuin minä. Joo, no toivottavasti. Mäkin me yritetään kohta. Mutta kiitos paljon, kun sä suostuit tähän vielä ja tosi paljon kiitoksia tällä. Mulla on ainakin monessa aineessa niin kuin vaihtunut vähän käsitykset tässä lukion ajalta. Että onko teillä ollut mitään sellaisia aineita, niin kuin, mistä ette ole vaikka tykännyt niin kuin lukion alkaessa ja mistä olette alkanut tykätä? Koska mulla on esimerkiksi uskonto sellainen, mitä mua on alkanut kiinnostaa se tosi paljon, koska meillä on tosi hyvä uskonnonopettaja Annele, niin se on motivoinut mua. Niin onko teillä jotain sellaisia positiivisia kokemuksia jostain? Mistä te ette osaa ajatella? Jaa. Mikä se nyt? Mitä mä keksin? Mulla on, niin kuin mä sanoisin, mulla on pääosin pysynyt aika samanlaisen. Ehkä fysiikasta on tullut vähän kivempaa. En mä tiedä, ehkä matikka ja fysiikka silleen. Matikka on matikkaa, se nyt on ollut silleen aika sen jälkeen, kun mä ysiluokalla sen hiffasin, että miten se toimii oikeastaan, niin siitä lähtien se on ollut ihan kivaa. Mutta ehkä fysiikka on silleen vähän kivempaa. On se edelleen silleen aika, mä menen sinne vähän silleen, ei mua niinku, mä en ole niin paljon sen just fani, että mua niinku just vapaa-ajalla käytän tunteja siihen, mä selvitän mikä on hiukkaskiihdytin tai mitään muuta sellaista. Mutta mä oon just enemmän siellä silleen, että mä opin ne, pyrin oppimaan perusasiat kaikki ne, että nämä kaavat mun pitää osaa, nämä teoriat mun pitää osaa, mä menen sillä eteenpäin. Niin, mutta ehkä se on kuitenkin silleen, ehkä se niin fysiikan mä silleen sanoisin. Ja ehkä historia kanssa. En mä tiedä, se on vähän silleen, historia oli ihan kivaa yläkoulussa, mutta ehkä se on ollut vähän kiinnostavampaa kuitenkin täällä. Mutta mä kanssa sanoisin, että se ei ole ehkä niin paljon edes. Se on täällä tosi hyvät historian opettajat, ei siinä mitään. Mutta mä kanssa sanoisin, että mulla vaan itsellä oli jossain vaiheessa semmoinen, että historiassa olisi muuten kiva tietää lisää. Ja sitten mua niin rupesi kiinnostaa se enemmän. Ja sillä. Mutta joo. Joo, No onko sulla, Venla tai Sofia? No siis mulla on kyllä paljon positiivisia kokemuksia niin kuin näistä EYL:n opettajista. Tai siis niin kuin, tuntuu, että moni on tosi hyviä ja just voin kompata, että Annele on kyllä ehdottomasti yksi suosikkeja. Ja sekin on niin kuin innostanut mua just tuohon uskonnon opiskeluun. Et aluksi mä en niin kuin hirveästi miettinyt, että mä kirjoittaisin uskontoa, mutta nyt mä olen niin kuin vahvasti sitä mieltä, että kirjoittaisin sen. Ja niin se on kyllä innostanut paljon. Ja sitten niin kuin moni muukin ehkä aine, jota ei ole niin paljon niin kuin kiinnostanut aikaisemmin tai ei ole miettinyt sitä, niin on kuitenkin ne kurssit on ollut semmoisia kivoja ja miellyttäviä. Niin se on kyllä positiivista. Joo, no siis mulla ei ole mitenkään radikaalisti muuttunut mitkään niin kuin, silleen mielenkiinnon kohteet, mitä mulla olisi ollut yläasteella, mutta kun mä tulin lukioon, niin en mä olisi ajatellut, että mä kirjoitan vaikka uskonnon, että se tuli ihan silleen yllätyksenä. Tai niin kuin silleen, niin, silleen olen huomannut, että tai silleen vähän yllättynyt, kuin kiinnostavaa on ollut. Ja silleen, niin. Ja sitten, niin, en mä tiedä, psykologia on tosi kiinnostavaa ja on hyvät opettajat, mutta niissä tosiaan ei sit ollutkaan peruskoulussa, että ei se nyt silleen siihen ero muuten. Ja näin, mutta ei muuten mitään. Ja mun mielestä meidän koulu tekee paljon sellaista toimintaa, mikä tekee myös näistä kursseista mielenkiintoisia. Mä itse tykkäsin tosi paljon, kun meillä oli uskonnossa sellainen 3 kirkon kierros, joka on mun mielestä niin pakollinen. Niin se on kai uskonto kakkoskurssin sellainen, niin ainakin siis kristinuskossa. Niin silleen pakollinen homma, että se oli tosi mielenkiintoista. Ja sitten meidän koulu tekee myös ulkomaanmatkoja, niin kuin me 3 ollaan menossa sinne Roomaan nyt keväällä meidän uskonnon ryhmän kanssa. Ja mä oon ymmärtänyt, että säkin olit siellä CERNissä, eikö se ollut sulla joku fysiikkamatka? Joo, mä oon vähän hyväksikäyttänyt tätä meidän koulun ulkomatkailujuttua, kun siis
Mä olen käynyt siis 3 kertaa. Mä kävin eka New Yorkissa tämän vuoden alussa. Sitten mä kävin uudestaan Stavangerissa tämän vuoden alussa, tai vähän niin kuin siinä keväämällä. Ja sitten mä nyt vielä lähdin CERNiin tässä syksyllä. Ja sitten siellä CERNissä siis me saatiin vielä tämä viesti tästä Rooman matkasta. Siis me ajateltiin kavereiden kanssa, että olisiko hauska lähteä 4. kerran. Ja siis osahan mun kavereista pääsi. Osa on tulossa sinne Roomaan, mutta me personally, mä unohdin hakea sinne. Joten sen takia, tai siis mä luulin, että sinne ei annettu mitään semmoista selvää loppupäivämäärää. Sille mä ajattelin, että mulla on vielä aikaa, mutta sitten ei ollutkaan. Niin sitten se vähän meni siinä. Mutta ei mua nyt sinänsä haittaa. Sinne luultavasti joku paljon vähemmän matkailut pääsi mun tilalle, joka on ehkä hyvä juttu. Mä nyt sanon, että voisin muutenkaan päästä. Mä oon 3 kertaa, jos 2 enemmän kuin pitäisi. Mutta joo, siis silleen niistä matkoista ne on ollut tosi kivoja, tosi opettavaisia ja kyllä niin kuin mun mielestä lisää kiinnostusta totta kai siihen aineeseen, mitä ne niin kuin pitää silleen, tai yrittää mimikoida pitää silleen. Mä oon kyllä henkilökohtaisesti ehkä vähän katkera sulle, koska mun CERNin paikka jäi kiinni. Siis mä olin jollain tokalla varasijalta tai jotain, niin siinä mä vaan mietin, että kyllä se taisi olla joku Rasmus, joka sinne mun takia pääsi, koska mä en päässyt sinne. Saattaa olla myös, että sulla on 10 keskiarvo jossain fyssassa varmaan, mutta niin kuin, tai itse asiassa mikä sun fyssan keskiarvo on? Alle 9. Voi ei, ihan hirveä. Jotain sinne päin, jotain vähän reilukaisin niistä kursseista tuli, mutta mä en siis edes päässyt, oli mun mielestä siis se outo juttu oli sinne, että mä en edes päässyt sinne varasijalta, vaan se oli just semmoinen, että mä veikkaan, että mä hurmasin opettajan sillä, että meillä oli siis Ranskaa ykkösvuonna, ja meillä oli semmoinen sijainen, joka antoi aika helposti aika hyviä arvosanoja. Niin sit mä sain niistä 10, 9, 10 niistä kursseista, vaikka mä en ole hirveän hyvä Ranskassa. Niin sit sinne sai pistää silleen, että mitä sait Ranskasta? Niin mä pistin sinne 10, 9 ja 10. Niin sit se oli varmaan, mä veikkaan, että se boostasi mun chanceja päästä sinne aika hyvin, mut joo, silleen. Mä vaan yritin mennä itkeä Laurille, että olisinko mä kumminkin päässyt, mutta ei se auttanut, ei ollut sympatia, no ei vaan, mä vitsailin oikeasti. Kyllä meidän koulu siis niin yritetään ottaa kaikki mukaan ja niin on ollut paljon mahdollisuuksia. Et mäkin kävin sen UN-kurssin silloin viime vuonna, missä olisi päässyt sinne New Yorkiin, jos olisi halunnut. Että kyllä ne on monesti sellaisesta haluamisestakin kiinni. Esimerkiksi toi uskontojuttu, että ei siinä pitänyt olla mitään 10 keskiarvoa uskonnosta, että olisi päässyt. Joo, mutta onko teillä muilla ollut niinku mitään silleen, kiinnostaisiko teitä vielä lähteä tuon uskontomatkan lisäksi jonnekin muualle, meidän koulun johonkin? No ehkä jos jotain kiinnostavaa ilmaantuu, niin sitten tietysti olisi mukava mennä jonnekin matkalle. Ja siis toi Roomakin oli niinku, ihan yllätys ja silleen, niinku, tosi kiva, että pääsi sinne. Ja silleen, niinku, ylipäätään näkee vähän maailmaa ja sitten myös sitä uskontoa ja historiaa niinku, siinä samalla. Ja niinku, ylipäätään niinku, mä oon kyllä kiitollinen siitä, että miten musta tuntuu, että meidän koulussa on kyllä paljon semmosia niinku, erilaisia matkoja järjestetty. Niinku, vaikka tuossa mun uskonnon 5. kurssilla, niin me mentiin Turkuun ja käytiin siellä eri paikoissa, niin sekin oli tosi hyvä semmoinen panostus. Ja ylipäätään niinku, opettajissa on semmoinen niinku, halu opettaa ja niinku, näyttää niitä asioita. Ja sillä, niin se on kyllä hyvä tässä koulussa. Joo, no totta kai mä lähden mukaan, jos tulee joku hyvä niin tämmönen tarjous niin jostain hyvästä matkasta. Niin, mutta se riippuu kyllä myös siitä, että mihin niin oppiaineeseen se matka on silleen yhdistetty. Että jos ne on niin mun omiin kiinnostuksen kohteisiin niin liittyviä matkoja, niin sitten enemmän kyllä haluaisin lähteä. Ja niinhän mun mielestä ne valitaankin silleen, että kuka hyötyy siitä parhaiten. Ja niin, mutta en ole vielä ollut yhdelläkään matkalla, niin en voi silleen sanoa niin kuin mitään kokemuksia. Mutta siis uskon, että on niin kuin, hyvä kokemus. Tulee olemaan. Joo. No minkälaiset ne päivät siellä niin kuin matkoilla sit on ollut? Että onko ne ollut raskaita? Vähän riippuu. Se oli New Yorkissa about puolet oli raskasta, puolet ei. Meillä oli siellä se aikalainen siis ekat päivät, mitä niitä nyt olisi ollut. Ekat 4 päivää, ekat 3-5 päivää varmaan about. Niin käytettiin just siihen, että katsottiin kaupunkia, shoppailtiin, käytiin syömässä, käytiin teatterissa, kaikkea semmoista kivaa. Sitten alkoi se itse konferenssi, jos piti sitten olla vähän enemmän hereillä. Aika paljon enemmän hereillä. Mutta se oli sille vähän puolet ja puolet. Sitten Stavanger oli aika nimensä mukaisesti hyvinvointimatka. Myös mielen hyvinvoinnin kannalta ei ollut hirveästi stressiä siinä niin sanotusti. Ja sitten tässä CERNissä nyt just aika samalla ehkä kuin siellä New Yorkissa. Just silleen, että parit ekat päivät käytiin katselemaan kaupunkia vähän silleen ja sitten siinä lopussa oli enemmän sitä
CERNin päässä luennoilla istumista sun muuta tällaista. Mutta kyllä se nyt silleen kyllä mä sanoisin, että jos pitää valita, että jos miettii niin kuin matkan kannalta, että jään mä vaan istu kouluun vai lähden mä niin kuin, teen mä vähän ekstraa, että mä pääsen matkalle mukaan, niin kyllä nyt sinne matkalle totta kai kannattaa mennä, että on se silleen kiva homma, kiva kokemus silleen. Onko ne sitten ollut niinku omakustanteisia kuinka paljon? Isolta osin mun tietääkseni. Mä oon mennyt siinäkin, tässä jutussa mä oon taas mennyt vähän silleen, että mä oon opiskellut asiat, joita mun täytyy siitä matkasta. Että se on mennyt vähän silleen, että mä oon aina silleen, että aha, mä pääsin matkalle. Sitten mä näytän mun vanhemmille sen listan. Sitten mä katson, kun ne pyörtyy siitä ja omavastuusta, jonka jälkeen mä oon silleen, että ei mun ongelma. Ja sitten mä vaan jatkan päivääni. Mutta siis kyllä siis niistä, se riippuu vähän, no siis New Yorkia varten, siinä oli, se nyt oli tietysti isoin näistä kaikista. Jenkkeihin asti ja niin edespäin, niin siinä nyt oli vähän semmoista, että just meidän piti 60 keksipakettia myydä sitä matkaa varten, jos me saatiin niinku osa siitä, ja silti sen jälkeenkin se oma vastuu oli vielä aika iso. Mutta jos kyllä nyt kaikista pitää aika iso osa maksaa. Yleensä aina sieltä joku kiva nuorten organisaatioyhteisö antaa vähän fundingia, mutta joo, kyllä sitä omavastuutakin on siinä niin sanotusti. Joo, siis ne on sellaisia, mitkä jää varmasti niin kuin monille opiskelijoille tällaiseksi niin kuin lukion kohokohdaksi. Musta tuntuu, että kannattaa ottaa kaikki ilo irti tästä lukioajastakin ja ei vaan tähtää niihin kirjoituksiin, niin kuin, että vielä apinakin selvästi kerkee tekemään tällaisia kivoja asioita, kerkee matkustelemaan tämän koulun kautta, koska musta tuntuu, että jo niin kuin meidänkin ikäryhmässä just kakkosluokkalaisilla niin alkaa olla se, niin kuin, että sellainen kirjoituksiin tähtääminen, että lukio on pelkkää kirjoituksiin valmistautumista, mutta sitten varmaan huomaa, että kyllä tämä 3 vuotta niin suhteellisen nopeasti tässä niin menee. Mut, joo, mitkä olisi teidän vinkit niin ekan vuoden opiskelijoille ja minkälaista tulee olemaan edessä? No en mä tiedä, tietystihän on se jännittävää tulla niinku ihan uuteen kouluun ja varsinkin jos ei tunne hirveästi tyyppejä. Olin mäkin vähän silleen, niinku, oli semmoinen ensijärkytys tulla niinku ihan uuteen paikkaan ja oppia niinku se koko niinku homma, että miten tämä lukio toimii ja niin. Mutta silleen kyllä mä niinku toivotan kaikille vahvasti tsemppiä, että kannattaa niinku kuitenkin jaksaa yrittää täysillä, vaikka silleen aluksi tuntuisi jännittävältä ja vaikealta. Koska silleen mullakin saattaa olla siinä alussa vähän vaikeuksia ja ehkä päästä niinku porukkaan mukaan, mutta sitten huomaa, että on kyllä tykännyt olla paljon niinku täällä, nyt kun on niinku tottunut enemmän ja osannut niinku tietää nämä paikat ja silleen. Niin, ja tietysti kannattaa niinku tehdä parhaansa kaikissa niinku eri aineissa ja silleen, mutta toisaalta niinku ei ottaa liikaa stressiä, että ei ole kuitenkaan mikään maailmanloppu, jos ei pääse kurssista läpi tai jotain. Joo, no mä sanoisin, että kannattaa kyllä keskittyä niihin opintoihinkin kaiken muun kivan lisäksi. Ja silleen niinku, ehkä paras vinkki niinku silleen oppimiseen on kuunteleminen niinku oikeasti. Kun on siellä tunnilla, niin sitten keskittyy siihen tuntiin. Siinä säästää erittäin paljon aikaa ja sitten ei jää niinku mitään turhia sellaisia, mitä ne on niinku silleen tehtäviä niin restiin. Ja no sit ihan niinku lukion alkuun niin kannattaa panostaa siihen, että löytää niinku kavereita ja silleen niinku ihmisiä, kenen kanssa haluaa viettää sitä aikaa koulupäivän aikana. Niin sitten sillä kyllä selviää erittäin pitkälle ja siitä saa semmoista tukea. Niin, näin. Siinä taisi olla mun vinkit. No kysytään vielä sulta, Rasmus, että niinku mitkä on vinkit noihin kirjoituksiin siellä itse salissa oloon? Älkää stressatko liikaa, se ei ole niin hirveätä kuin miltä se ehkä saadaan vaikuttamaan. Keskittykää, tehkää koe kunnolla ja muistakaa, että istukaa ekaksi siellä pitkään. Sieltä ei ole mitään kiirettä vekka. Teillä ei ole kuitenkaan mitään järkevää sen jälkeen tehtävää, istutte 2 tuntia kotona. Ja tehkää siis, ja vaikka, mä mietin just tästä ajasta, mun pitää siis painottaa tätä, että älkää miettikö silleen, että 6 tuntia paljon aikaa, koska se ei ole paljon aikaa. Mä voin sanoa, mulla on molemmissa kokeissa tänä vuonna kirjoituksissa, toisessa kokeista mä lopetin viimeisellä minuutilla ja toisessa kokeessa mun kone tultiin pistää kiinni mun nenän edestä. 6 tuntia on aika vähän aikaa loppujen lopuksi siinä kohtaa, mutta joo, älkää jääkö silleen tunniksi istuskelemaan ja mietiskelemään maailmaa. Tehkää koko ajan kunnolla. Ja sitten ehkä lukemisesta, lukekaa kirjoituksiin huolella.
paremmin silleen, että lukee pitkän ajan vähän joka päivä, kuin silleen, että lukee vikana iltana. Tämä on nyt mitä jokainen opettaja aina sanoo, mutta kuitenkin silleen aivot tykkää sitä enemmän ja sä tulet kiittämään itseäsi siellä kirjoituksissa. Ja kuten me nyt ollaan saatu monesta lähteestä jo vaikka kuinka kauan kuulla, niin kirjoitukset ei, jos sä vedät in-rivin kaikesta, niin sit sä vedät in-rivin kaikesta, kyllä aina pääsee johonkin eteenpäin. Se ei meinaa, että sä joudut vankilaan, sä et kuole siitä, että sä vedät in-rivin. Aina pääsee johonkin, sä saat rahaa, jos sä haluat, sä pääset elämässä eteenpäin, jos sä haluat. Ja nykymaailmassa, kun me eletään, niin sä pystyt myös uusia ne kirjoitukset niin monta kertaa kuin sä haluat. Joten joo, älä stressaa. Kirjoittakaa hyviä arvosanoja. En mä tiedä, mutta siis meidän ihanat opettajat, joita me kanssa haastateltiin, niin sanoi kyllä aika paljon noita samoja juttuja, että kannattaa istua siellä se koko aika. Ja mä komppaan, vaikka en nyt itse siellä salissa vielä ollut, niin komppaan ihan 100%. Mutta hei, kiitos paljon, että olitte täällä tänään ja mä arvostan tosi paljon, että tulitte antaa teidän vinkkejä ja kokemuksia. Moi Susanna, kiitos, että sulla oli aikaa tänään tavata meidän kanssa ja tulla vähän juttelemaan ylppäreistä. Eli voitko kertoa vähän itsestäsi? No kiitos tästä luottamuksesta. Eli mä oon Susanna, tämän lukion historia- ja yhteiskuntaopin opettaja. Opetan sit lisäksi filosofiaa ja äidinkieltäkin jonkun verran. Eikä se siitä. Joo, eikä se siitä. No sanotaan vaikka filosofiassa, niin ootko katsonut viime vuosien YO-kokeita, että minkälaisia ne kysymykset, tai no, sä oot korjannut niitä varmaan myös, mutta minkälaisia ne kysymykset on ollut? Filosofian ylioppilaskokeet, joo. Oon tarkastanut viime vuosina tässä yhdessä parin muun kollegan kanssa, ja kysymyksethän on, siis ne pohjautuu etenkin näihin meidän peruskursseihin ja tähän syventävään kurssiin, mikä meillä on käytössä, 4 filosofian kurssiin. Kaikista kursseista tulee jonkun verran kysymyksiä, jotkut on semmoisia, mitkä yhdistää muutamien kurssien asioita. Ja filosofiassa on semmoinen tyypillinen piirre on se, että vastauksina vaaditaan tyypillisesti aina esseevastausta, joka tavallaan tai tavallaan siinä testataan sitä kypsyyttä kirjoittaa kirjallista tekstiä ja tavallaan niin kuin, ilmaista itseään kirjallisella tavalla mahdollisimman hyvin, osaa argumentoida ja osaa perustella asioita ja myös tarvittaessa olla napakka. Et se on semmoinen ehkä tyypillisen piirre filosofian ylioppilaskokeessa, minkä voisi näin yleisesti sanoa. Mitkä on sellaiset niin kuin yleiset virheet, mitä sä oot sit nähnyt tyyliin filosofian just ylioppilasesseissa? Wow, no joo. No semmoisia ihan karkeitahan virheitä voi olla se, että jos kysytään joitakin semmoisia kysymyksiä, missä pitäisi pyöritellä jonkunnäköisiä teorioita, voi olla se, että valitsee aivan väärät teoriat, että tavallaan on ihan virheellisesti matkassa. Sitten semmoinen, mikä ei tuota pisteitä ylioppilaskokeessa, voi olla se, että vastaus jää liian ympäripyöreäksi, eli osaa ehkä tavallaan rakentaakin kontekstia sen aiheen ympärille, mutta ei kuitenkaan ikään kuin osaa antaa käytännön esimerkkejä tai välttämättä edes määritellä niitä teorioita tai käsitteitä, mitä siinä tarvitsisi olla. Et ne on ehkä semmoisia tyypillisiä tilanteita. Tuo on aika tyhjentävä. Milloin sä itse kirjoitit ylioppilaaksi ja miten meni kirjoitit filosofian? Ahaa, kiinnostavaa. Mä oon kirjoittanut vuonna 2004 keväällä ylioppilaaksi eteläpohjalaisesta lukiosta. Ja silloin käytössä oli vielä tällainen yleisreaali. Se on poistunut muistaakseni vuoden 2 sen jälkeen, kun mä oon ylioppilaaksi kirjoittanut. Ja silloin siis idea oli se, että me saatiin ylioppilaskoepäivänä iso nivaska papereita käteen, josta me saatiin valita ne reaaliaineiden kysymykset, mitä me haluttiin kirjoittaa. Ja mä olin kyllä harjoitellut useita oppiaineita. Mulla oli ihan lukulomalla pöydän ääressä oli historia, yhteiskuntaoppi, filosofia, psykologiaakin luin jonkun verran, koska oli joitakin semmoisia asioita, mitä mä osasin psykasta aika hyvin. Ja sitten mä itse asiassa luin biologian perinnöllisyysoppia, koska se oli mulle semmoinen, mä jostain kummallisesta olin fiksaantunut siihen lukiossa. Siitä ei tullut kysymystä, joten mä en vastannut siihen. Ja sitten muuten yksi, minkä mä unohdin, oli uskonto. Että mä luin uskonnon kokeeseenkin jonkun verran. Ja mä päädyin vastaamaan sitten uskonnon kysymyksiä ja historian kysymyksiä. Eli en vastannut sinä vuonna filosofian kysymyksiin, vaikka tavallaan opiskelin sitä asiaa kyllä ja olin varautunut siihen, että voisi vastata. Mutta silloin kävi näin. Joo. No mikä sai sut tulemaan just opettajan ammattiin? Että onko se aina ollut sellainen sun juttu? Tämä kiinnostaa mua. No joo, siis kiitos kun kysyt, koska tämä ei ollut mulle itsestäänselvä asia. Mä oon pikemminkin ehkä
Opolle aikanaan lukiossa sanonut, kun hän suositteli mulle opettajan koulutusta jo varhaisessa vaiheessa, mä sanoin, että mä en ikinä ryhdy opettajaksi. Ja mun selitys sille oli se, että mun mielestä opettajan ammatti oli tosi epäkiitollinen ammatti, kun mä olin lukiolainen. Ja no, mä oon ehkä todistanut sen sitten vääräksi itse myöhemmin, mutta mulla on siis useampi yliopistotutkinto ja mä oon työskennellyt ammattikirjailijana ja ammattikirjoittajana ennen tälle alalle tulemista. Ja, et mulla on siis lehtitoimittajan taustaa ja sitten ihan tällaista niin vapaan kirjoittajan taustaa. Ja opetusalalle mä tulin oikeastaan 2 syystä. Ensimmäinen oli se, että se oli ihan käytännönläheinen, että mä halusin kuitenkin ammatin, jossa niin kuin oikeasti niin kuin saa tavallaan varmaa palkkaa, koska nämä vuodet, kun mä työskentelin ammattikirjoittajana, oli semmoisia, että mä hain projekteista rahaa vuodesta toiseen. Mä saatoin aina olla vuoden työllistetty johonkin projektiin ja sitten mun täytyy taas anoa jotain apurahaa. Ja se on perheellisenä ihmisenä aika vaikea loppujen lopuksi niin perustella sitä, että miksi mä oon tällaisessa työssä. Ja sitten toinen syy, kun mä sitten aloin miettiä, että mitä mä nyt sitten oikeasti tekisin, kun mulla on näitä tutkintoja taustalla, niin mä aloin tekemään sitten opettajan sijaisuuksia ja päädyin tälle alalle sitten oikeastaan viime kädessä sen takia, että mä tykästyin opettajan työhön tosi paljon ja sen takia sitten pätevöidyin vielä sitten loppuviime niin tänne nimenomaan aineenopettajan maailmaan ja halusin nimenomaan lukioon töihin. Joo, no toi on tosi mielenkiintoista, pitää mennä googlettaa sun jotain teoksia. Joo, mutta onko sulla vielä jotain terveisiä niin näille ihmisille, jotka on menossa nyt kirjoittaa vaikka just filosofiaa keväällä? No joo, on. Sellainen yleisohje, minkä mä aina annan abiturienteille, kun ovat mun apikursseilla käymässä, on se, että ensinnäkin pitäisi oppia sietämään sitä istumista, mitä siellä salissa vaaditaan. Et siellä on 6-tuntinen koe, joka tulee nenän eteen silloin aamulla 9. Ja sen voi tietysti päättää jo 3 tunnin jälkeen, mutta siinä ei ole mitään järkeä siinä sen kokeen päättämisessä silloin. Ja se mun perustelu siihen on se, että oikeastaan niin kauan kun sä istut siellä paikan päällä, niin kauan sä pystyt tekemään sille arvosanalle jotain, mutta sen jälkeen se ikään kuin on siinä. Sitten toinen ohje, minkä mä annan keväällä kirjoittaville, on se, että keskittykää rauhassa siihen niin kuin ylioppilaskokeeseen lukemiseen. Että se on niin kuin poikkeuksellista aikaa, se on tavallaan ainutlaatuistakin aikaa. Se on tietyllä lailla hienoa aikaa, ei välttämättä nyt, mutta sitten jälkikäteen kun sitä ajattelee, niin se on mukavaa aikaa ja sen takia niin kuin kannattaa ehkä pitää tavallaan sitä prioriteettina, jättää työvuoroja vähemmälle tai jotain muuta ja keskittyä siihen. Ja sen jälkeen keväällä onkin sitten jo paljon vapaampaa, kun kokeet on ohi. Joo, toi on oikein hyvin sanottu, mutta hei, kiitos sun ajasta vielä ja mukavaa syyslomaa.